se tuntuu, että niinku ylipäätään hevosten kanssa oleminen, niin se on nykyään ihmisille vähän semmoinen kaukainen käsite väli, että ei hahmoteta, että millainen eläin se ylipäätään on. Sitä tässä kohdataan niin kuin ikään kuin tutustua. Ja sovittamisesta ehkä kysymys kanssa, että miten ne saa sovitettua sitten siihen sellaiseen elämään, mihin ne ei kaupungissa niin kuin pystyisi. Niin normaalisti. Niin. Hevosta on tosi sopeutuvaisia eläimiä, niin ei sitä hevosta niin kuin hirveästi häiritse, vaikka se viedään 1000 kilometrin päähän. Niin. Jos se, niin kuin, se sellainen henkinen maailma ei tavallaan muutu. Niin. Et jos se kokee, että sillä on ne samat ihmiset ja samanlaiset rutiinit ja muut siinä. Niin. Ja tavallaan se on sen villi luonto. Jesse on nyt tämmönen niinku koelentäjä. Niin, koepilotti. Joo, silleen tää on meille vakava paikka, kun se tuttavuus täytyy olla tosissaan niin hyvä sen hevosen kanssa, että pystyy tekemään sen. Se kestää viikon suuntaansa se reissu. Joo. Laskeudumme myöskin siinä sen hevosen luottamuksen kohteeksi. Varaa täysin. No. Heti suoraan tämmönen mediajulkis. Kyselette vaan, jos tulee jotain mitä tahansa mieleen tai toivotte, että teen tämän kanssa jotain. Taas, tää on mulle ainakin niin uusi kokemus, että mä en edes tiedä mitä voi odottaa. Mitä tämmöisessä tilanteessa useimmiten tarkastellaan? Yleensä jos ajatellaan, niin myyjä esittää hevosen käynnissä, ravissa ja laukassa, mitkä on ne hevosen 3 perusaskelajia. Ostaja tarkastelee sitä, että onko se hevosen liikkeet sen näköiset, että mihin hän sitä toivoo käytettävän. Mitä Jesse, miltä näyttää askelus? Ihan normaalilta mun silmään. Symmetriseltä ainakin. Mä en osaa arvioida tässä nyt muuta kuin sen symmetrian suuntaa. Ihan tällainen perinteinen kuvataiteilija hevosen kaupoilla, niin mä katson sitä, että jos se näyttää niin kuin kallistuva yhtä paljon molemmilla laidoilla, se voi tarkoittaa sitä, että siellä on tasapaino sitten siinä keskellä. Että jos kysymys olisi veistoksesta ja se olisi liian kallella toiselle laidolle, niin sitten se olisi vaara, että se romahtaisi. Se on aika sopusuhteinen. Ja jos miettii sitä kärryhommaa, niin on jo aika jämerän näköinen. Jämerä oloinen ja sitten niin kuin leveät hartiat. Mun mielestä mä pääsen yli siitä, mutta toi näyttää siltä niin kuin siinä juoksisi 2 miestä tolleen peräkkäin ja ne olisi niiden miestä jaa. Mun mielestä se olisi silleen lystikään näköinen. Saatkin kulttuurialalta, sä oot käynyt teatterissa. Kaunisahan se on nähdä tässä, kun se juoksee ympäriinsä. Ihana paikka, mutta en mä nyt ymmärrä tästä oikeasti mitään. Onneksi Anna tulee tänne. Varmaan saa pidentää jalustimiin muutaman pykälä. Pitäisikö se ottaa takki pois tai laittaa se kiinni, ettei se lepata? Laita nyt se kypäräis kiinni, jos... Nytkö oikein mennä sääntöjen mukaisesti? Nyt mennään. Joo, nyt joutuu mennä sääntöjen mukaisesti, kun on ratsastuskoulussa käymässä. No niin. Joo, pysyt ensin tässä vähän lähempänä. Joo. Miten päin pidettiin ohjat? Toisin päin ranne. Ihan hyvä meneväinen mieli. Hän on meneväinen ja reipas. Jesse on pyyhkii ihan jees tuo. Todellakin. Harva täti saa sitä noin rauhallisesti menemään tunnille. Niinkö? Joo. Ai. Tästä tulee kyllä. Joo, ja ratsastus on tosi koukuttavaa. Joo. Nyt alkaa vähän intensiivisesti opiskella. Joo, mun mielestä tosi niin mielenkiintoinen yhdistelmä. Niin ne kaviot oikeesti ne hajoaa. Et on sellaisia kaikki ihmisiä, että sit taas toisaalta... Sä voit ehkä vähän kauempaa. Sit taas se, että hevosin pitäisi pakkoa palaa. Niin sekin on päällä. Mä ajattelin sieltä keskivältä kohta sitten. Tässä on erona se, että tämä on niinku ammattilainen ratsastanut sitä
tää ei ole ratsastuskoulun hevonen lähtökohtaisesti. Mm. Niin tää on, niin kuin, tässä on vielä ne niin kuin se hevosen parhaat ominaisuudet jäljellä. Joo. Sitä saat haluaa. Et se on niin kuin vähän herkempi kuin semmonen ihan puulla päähän lyötä tunti jyrä. Joo, se on niin herkkä kyllä. Mikäs pulssi nyt? No, on se aika korkea, mutta ihan rennä. No, eikä se pahalta näytä. Joo, ei, mutta mä en vaan saa sitä ravia löytyä, mutta ei johdu ehkä siitä, että en, ei tällä hevosuosimassa ole. Miltä tuntuu, Pietari? Miltä tuntuu? Hyvä tuntuu. Joo. Maksottaa nyt mittanauhan. Tää on kaikki kamat ihan kuosistu. Täällä lähti ihan tolle. Joo, niin lähti. Ratataa. Mä en tiedä, kevennäksä vaan jarrutat sä. Kamera, sun pitää tottua näihinkin sit. Sitten lähdetään matkalle yhdessä. Tämmönen on koko ajan pusuttaa sua päin. Kamera. Se on viestintäteknologiaa ihmistä keksimä. Porojalostamoinen viestintä vastaa. Kyllä, kun ne kyyhkyset hoitaa sen viestinnän. Niin. Mä luulen, että tää voi olla niinku energiapoliittinen konsultti tai... Joku agriological... Niin. Tutkija. Voisiko tää olla vaikka dosentti? Dosentti kuulostaa ihan hyvältä. Joo. Ja me ei voida myydä dosenttuuria, koska me ei olla akatemia. Mun voidaan pyytää... Onks Outi? Outi Heiskanen voisi esimerkiksi Berliinin akatemian toimesta myöntää... Se voi huiskia sen miekan kanssa. Niin, silloin on se miekkakin. Totta. Tästä tulisit kans dosentti. Joo joo. Kyllä, jos tätä Bukefaaloksesta tuli asiana. No. Poika. Harmittaaks, kun me lähdetään? Haluaisitko tulla meidän kanssa Helsinkiin? Älä syö mua. Kyllähän siinä saa kepsetellä. Aika se ei pelkää tätä kameraa. Me tulee kohti yksi varsakin toi Toni, mikä on tuolla piahtanut just niin. Minä päivänä hyvänsä.